ruskeaan, siniseen. Se on uusi vuosi ja uudet huijeet. Joululomat on nyt vietetty ja aika alkaa taas touhuamaan. Reilu 30 raitaa ollut pakkasta koko ajan ja ei ole paljon houkutellut lähteä tuonne talliinsa eikä pussiin touhuilemaan. Mutta nyt aletaan taas touhuilemaan. Lähdetään katselemaan mitä sitä tallista löytyy. No onneksi tällä tallissa on kuitenkin mukavan lämmintä. Pistin lämmittimen tuossa vähän aikaisemmin päälle, että täällä tarkeni. Tallissakin oli semmonen, mitähän täällä olisi ollut, 14 astetta pakkasta, niin ei täällä oikein olisi viittinyt mitään touhuilla. Mutta joo, nyt pitäisi alkaa laittelemaan vähän tavaroita järjestykseen ja nämä loput valot tuonne kattoon. Mulla kävi semmonen pikkunen ehkä moka tuossa valaistuksen tilauksessa, kun ne on tosi hienot nuo valot, mitkä asensin silloin viime jaksossa. Ne on tosi kirkkaat, hyvät, mutta ne on tosi siniset. Ja sitten nämä valot, mitkä oli tarkoitus laittaa tälle puolelle, niin nämähän on 4000 kelviniä. Ja se valo on tosi keltainen verrattuna nuihin. Oikeastaan voisin näyttää, että kuinka keltainen se on. Joo. Tästä voidaan nyt vähän vertailla, että jos katsoo tuota valoa nyt, niin se on tommonen kiva valakoinen puhas. Ja sitten kun vertaa tälle puolelle, niin tää on ihan keltainen tää valo. Mutta ei mitään. Suunnittelin tämmöstä asiaa, kun jäi näitä Hexagon valo-osia ylimääräisiä, muutama putki, niin jos näistä lopusta osista rakentelisi tälle kohtaa toisen tommosen samanlaisen setin, niin saadaan sitten tähän rassauskohtaan hyvät valot ja laitetaan sitten nuo keltaisemmat valot tuonne toiselle puolelle, niin ehkä se menee täällä tallissa. Ja sitten jos ne on ihan hirvittävät, niin pitää vaihtaa jossakin vaiheessa sitten vähän paremmat siihen. Mutta joo, nyt meitä alkaa taas touhuilemaan. Ei kyllä niinku mitään tietoa, että onko se hyvin vai hyvin huonosti. Tuliko taas tämmönen pikku tenkkapo? Vitsi, on nuo kiinnikkeet nyt väärällä puolella. Joo. Mä ajattelin, että mä kiinnikkeen käännän toisinpäin, että tuo ruuvikohta tulisi tänne sisäpuolelle, niin helpompi sitten ruuvata tuonne kattoon. Paitsi saako mennä näitä auki mille? Kun ei ole ruuvimeisseliä. Kaikki on aukessa. Kaikki on linjavaakenissa. No niin. Ei tätä yhtään hankalammin tätä hommaa olisi voinut tehdä. Ei tästä tuu mitään. Ei vitsi. Pakko se on irrottaa. Laittaa tuo keskikohta ensin paikalle ja sitten on loput tuo. Eikö näe se tulla? Tuleeko se näin? Olisikohan tämä tässä? Vitsikö? Ei tiedä kyllä yhtään. Jos tuohon kattoo, niin se olisi kyllä niinku keskellä. No, mikä se sulle tuli? No niin, tehdäänpä näistä tämmönen väliaikainen liitos tää.
sininen siniseen ja niin sanotusti nollajohto ja sitten ruskea vaihe ja kevi suojamaa siihen. Kyllä me sen verran tiedän sähköhommista. Ainakin värit. Näissäkin oli ihan fiksu tää kiinnityssysteemi. Täällä on tämmöset raudat, mitkä tulee kattoon ilmeisesti näin kiinni ja sitten se klipsautetaan tähän tämä paikalle. Se on sillä selvä. Jos laittaa ton levysauman mukaan tämän. Jännitys tiivistyy, onko se yhtään suoras? Ai ettana kyllä nättiä asentaa katto. Mukainen linjas. Pakko katsoa täältä. Joo, ei se ihan ole keskellä, mutta kyllä se on hyvä. Ei muuta kuin seuraava paikka. Tuossa on metri. Laitan suoraan tuohon reikään sen, niin se on silloin reikä. Siinä on mikään reikä ollut, kun tuohon ruksimerkkiin. Silloinhan se on kohilla. No siinä ei kauan mennyt. Nyt on näppärästi laitettu 3 lamput kattoon tai valaisimet. Nyt niin pitäisi saada vaan jostakin sähköä. Tai jotakin tehdä semmonen homma, että jos otetaan huomenna sähkärä, niin saa tulla laittaa nuo valmiiksi. Katsotaan sitten jakson lopussa, että saako me niihin valoon. Joo, nyt on operaatiolla yskän jälkeen semmonen, että siirrän tästä nää romppeet tuonne reunaan, niin saan nuo tuonne ylös tehtyä hylly koko matkalle. Mä ajattelin, että mä tein ne näistä levyistä ja näistä kiinnikkeistä, mitkä siinä aikaisemminkin oli. Ja sitten ajattelin, että otan tuosta sirkkelillä tämän toisen pontin pois, niin niistä tulee siistimän näköiset. Sitten kun sanon ne mallattua paikalle, niin maallaan ne valkoiseksi, niin ne näyttää hyvältä tuolla. Tämä olisi tietenkin voinut sillä käsisirkkelillä tehdä, mutta tuo lastulevy on semmoista, että se pillaa terään kyllä samaan tien. Niin tuossa on muutenkin niin surkea terä, että mie pillaan mieluummin tuon lopullisesti. Tämä hieno sirkkelilaitos on semmonen, että tässä on semmonen puruimurin paikka täällä. Että kaikki sahanpuru sitten menisi tuonne puruimurille. Mutta siinä on semmoinen homma, että tää puruimuri on vähän semmoinen heikossa hapeessa, että se ei oikein toimi vielä. Pitää tuolla ulkona fiksailee kuntoon se jossakin välissä.
Tämä on sen verran kova pakkana, että en lähde sinne nyt. Jaa, riittääkö tuossa muuten teräsä korkeus? Ai että, täällä on sahanpurua paljon. No, eikä me nyt tämä yhden kerran pystytään leikkoon tällä vielä. Siihen kiinni. Äkkiä kansi kiinni. Tiedätte varmaan mitä olisin seuraavaksi sanonut, mutta enpä sano. Aha. No se ei halunnut pysyä paikalla. Vitsi. Mä laittaa sinne joku kalikat alle. Pyöriinkö puolukkamettässä tämä laitos? No nyt uusi yritys. Kylläpä se vaan vähän pölähti. No niin, nyt on päivän duuni tehty, ainakin talli sekoitettu. Tosiaan huomenna laitan nuo seinäkiinnikkeet paikalle, mallalle nuo hyllyt sinne. Sitten jossakin välissä pyyhkäsen niin pikkusen maalia, nämä taas järjestykseen ja kenekat sisälle, päässään niitäkin touhuilemaan. Jos ajattelee, että tässä oli ennen seinä ja auto oli tuossa, niin se mahtui justiinsa tähän puolelle ja kaikki nämä varastot oli tällä tavaraa. Tämä ei ikinä pystynyt mitään touhuille. Nyt kun katsoo tätä neittin uutta suunnitelmaa, niin auto mahtui olleen tuossa. Nämä kaikki rojut, tämähän tyhjenee ihan kokonaan, kun tulee hyllyt tosiaan seinille ja tavarat tuosta pois. Mahtuu kelekat tänne nätisti ja niitä mukava alkaa touhuilemaan. Mutta eikä tämä ilta ollut tässä. The next day. No niin, nyt laitetaan hyllyt seinille. Mitä pikkusen suunnitellaan ensin, että mille korkealle ne tulee. Ne mustat laatikot, mitkä hommasin, niin ne oli 30 senttiä korkeita. Niin jos se jättäisi 40 senttiä katosta, niin se olisi varmaan aika hyvä. Enpä hoksannut sanoa, että tosiaan sähkäri kävi laittaa lampun paikalle ja valo pallapi. Pikkusen johtokiinnikettä vielä johtoihin, niin on hyvän näköinen. Ei tämä paha ole. Pikkusen kellertämpi valo kuin tuolla toisella puolella, mutta ei se haittaa. Nyt näkyy tuo laaserivalo ehkä pikkusen paremmin. Voitais kyllä melkein tuohon laaserin viivaan laittaa nuo. Tuleepa sentin korkeammalle. Nyt kävi sitten semmonen homma, että noita seinäkiinnikkeitä ei ole tarpeeksi. Niitä on ollut kuin 4 kappaletta. Niin kyllä muistatte, niitä oli 6 kappaletta, mutta ei ole.
peräkerrossa olisi toista seinätä muutama kappale. Siinä on vaan semmoinen ongelma, että kärryn päällä on tuon verran lunta ja ulkona 34 pakkasta. Niin en tiedä miten Mikolle käypi. Mutta vetäis tähän pipo päähän ja lähdetään kaivaa se peräkärry tuolta lumeen alta. Kyllä astetta raittiimpi keli täällä. Mitenhän tässä käy? Tässähän se lämmin tulee, kun lappaa nää lumet tätä päältä pois. Ja sitten totuuden hetki. Jaksaako tätä nostaa ylös? Kohta se selviää. Älä huoli, sehän nousi. Olin kyllä ihan varma, että ne on täällä ne seinärauot. Ihan varma. Ei täällä mitään, kun putkea ja listan pätkää. No tulipahan ainakin lämmin. No, ei se haittaa. Annahan koppa kiinni ja lähdetään kattoo, löytyisikö ne linja-autosta. Ja nyt sormet risti, että ne on täällä sisällä. Eihän ne ole täällä. Nyt on vaan pikku ongelma. Jos on tuolla alhaalla, niin sitten tarvitaan painetta, ilman painetta, että saadaan ne ovet auki. Kokeillahan tällä meidän pikkukompurolla onnistusko se paineistaminen. Ihan kiva testi tämäkin. Otetaan täältä vähän virtaa. Mulla on ollut nää linja-auton akut koko ajan latauksissa. Ettei ne ainakaan nuo uudet akut hajoa turhaa. Jos ne pääsee tyhjenemään tuossa ja jäätyvät ja hajoavat. Sitten compressori tulille. Saa nähdä lähteekö se. 34 pakkasta. Katsotaan inahtaako se. Hyvin toimii. Mennään sisälle vilikasemaan, nouseeko nuo paineet yhtä. No eli tämän puolen pitäisi paineet nousta tuonne 6 tai 8 baariin, että ne aukeaa. No siinä saattaa hetki mennä. Tuolla pikkukompurolla, että se täyttyy. Kyllä se on niin hengetön tää kompuro, että ei yhtään baaria tuu painetta tonne sisään. Letkokin on niin jääsä, että on ihan umpi jääsä. Kyllä taitaa olla viisa, että pistä vaan ne hyllyt nyt sinne heftiin ja sitten
Sitten kun pikkusen keli lämpenee, niin sitten painestetaan tämä. Ehkä vähän hölmötesti täällä 34 asteen pakkasessa. Vitsi, tää painovalle, kun kyllä jääs. Niinpä sisälle sulamaan se. Huhhuh. Onneksi tallissa on lämmintä. Joo, me laitan nyt nuo hyllyt paikalle ja mallailen kaikki. Ja sitten kun me saan ne oikeat kiinnikkeet, me laitan ne paikalle. Ja kuitenkin pitää maalata kaikkien. Ei me saa nyt sillä tavalla hätää olla. Ei muuta kuin jatketaan työn touhua. Kattoo jälkeen. Ei tämä on tosi homma. Seinät ja katot menee rikki. Ja kovalla vaivalla maalattu. Ai vitsi, tämä painaa paljon. Tänne alas näitä kiinnikkeitä, niin saa sitten nuo lauat laitettua tänne tuosta lattialta. Eli jotenkin kutakuinkin tulisi nämä sitten tänne. Näin. Nää tulis olleen sitten tässä reunassa. Nyt teen pikku kliinin tähän vielä. Ja sitten ehkä tämmönen hölmö juttu. Käyn nuo moottorikelkat taittaa käyntiä ja yritän ajaa ne tänne talliin sulaamaan. Olisi kiva laittaa ne nyt vihdoin ja viimein kuntoon, että pääsee tälle talvelle ajeleskelemaan niille. Katsotaan miten meille käypi. Siivotaan tämä ja lähdetään pihalle. Oi, älä kaata. Oli pakko vaihtaa kelekkavaatteet päälle. Ei täällä oikeasti tarkene normivaatteilla. Ja sitten jos me saadaan käyntiin, niin haisee niin pakokaasulle joka paikka. Tai vaatteet haisee. Se on ihan hirvittävä haju. Vaikka kyllä tykkää sitä kaksitahin tuoksusta, mutta rajaa se kaiken. Kyllä sanottu on ihme, jos lähtee käyntiin tämä kelekka. Aloitetaan tästä vehkeestä, kun tässä on kuitenkin vetonaru. Toisinaan sitä ei ole. Jälleen kerran, totuuden hetki, lähteekö käyntiin? Vitsi, jos tää pyrähtää ykkösellä tulille, niin en lottaa tänne. Oh. Ei mihinkään, ei mitään. Ei mitään eloa. Jaha. Eipäs vielä sittenkään luovuteta. Niin se Vallu 1 prähti 34 asteen pakkasella tulille. Pikkusen on pakokaasua paljon.
Tää on kyllä näppärä kampe tää boosteri. Pari kertaa on tullut tänäkin talvena jo tarpeeseen. Mutta se on yksi hyvä kätevä ominaisuus, niin lampuu. Tää on tosi hyvä juttu. No niin, ei muutakaan, aletaan testailemaan. Plussa kunnolla kiinni tuonne jonnekin väliin. Taiskohan tuon miinuksen tuosta rungosta. Testata. Tuosta. Kyllä se on aika hengetön. Kokeillaan vielä kerran. Ei. Ei lähtenyt käyntiin. Olipa harmi. Hyvin se yritti tällä kuitenkin. Onhan se nyt selvä, että startista on varmaan puolet tehosta pois. Ja varmaan enemmänkin. Ja kone ihan umpi jäässä, niin ei se jaksa. Tehdään semmonen, että otetaan tuo kelekka irti ja vie se toiselle puolelle ja nykäistään tuolla kelekalla toinen kelekka sisään. Tää on oikein hauskuutta. Saa jäädä kelekalla. Yllättävän hyvin se kyllä toimii tuo kelekka. Ei oikeastaan niinku mitään ongelmaa. Kerralla. No se ei liiku mihinkään tällä kelekalla. Ei se auta luovuttaa. Ajan tämän talliin ja meidän Audilla sen tuo sisään. Itse että tämä jumahti tähän kyllä melko laajakkaasti. Tämä se virhe oli.
ei se ihme, että se ei ettei se liiku. Täällä on nimittäin käsijarru jäänyt päälle. Mikä ihme siellä on jäässä? Onko se tuo käsijarru sitten niin jämähtänyt, että se ei siksi liiku? Olisiko kone jumis? En tiedä. Millä ihmeellä me saan tämän sisälle? Rikkomatta koko juttu. No, nyt vietiin. Ei ollut hyvä idea. Ei saa otakko miettiä jotakin muuta. No, sitten tehdään plan numero 2. Ja pyöritään se sisään. Katsotaan onnistuuko. Seuraavaksi pitää investoida ne suksi alle ne renkaat, että se huilaus vähän paremmin. Pannaanpa se ostoslistaan. Nyt se on sisällä. Jes. Huhhuh. Ei saa luovuttaa näissä hommissa. Ja mie en luovuta. Nyt se on siinä. Ja saa sulla rausa. Tässä on laittelee sitä kuntoon.